Hei! Mä tulin nyt tekemään se 10 parasta kommenttia videon. Ai miten niin, mä oon 3 vuotta myöhässä. Ei Summeri ole aikaisemminkaan ollut mitenkään kärryillä näiden tubetrendien kanssa. Ihan sama, mä teen sen videon nyt. Hyvää päivää ja tervetuloa Summerin vlogikanavalle. Tänään sukelletaan semmoiseen maagiseen maailmaan, jossa pinkit ponit ja keijukaiset hyppelehtii sateenkaarten ja yksisarvisten ympäröimänä, nimittäin YouTuben kommentit. Semmonen video nimittäin kyseessä, jota en ikinä uskonut tekeväni. 10 parasta kommenttia. Let's go. Nämä kommentit on meidän molemmilta kanavilta, meidän pääkanavalta ja tältä kanavalta, jota katsot just nyt. Ootko lesbo? Meri, oot ärsyttävä. Poistan tilauksen Summeri Ylestä. Älä poista tilausta Summeri Ylestä. On täällä meitä muitakin, en mä ainoa. Onks Meri lebiaani? Lebiaani kuulostaa jotain liskolajilta. It appears we have spotted the young Libyan in her natural habitat. We must approach carefully, not to startle her. We caught her in a vital state of a young Libyan's life. The sexual awakening. Mä en tiedä mistä sukupuolielimeistä mä tykkään. Musta jotenkin tuntuu, että noi kummatkin polttaa oikeesti. You know it, Atte Niskanen. Sä näit miten ammattimaisesti mä handlasin sitä röökiä siinä videossa. Tässä on teille kovan luokan ketjupolttaja. Siis mä imen tota rölleä kitusiin niin nopeasti kun vaan lähtee. Roope ja Ronja oli parempia juontajia. Tiedätkö, mä oon vähän samaa mieltä itse asiassa. Meri on ruma. Meri on kaunis. No nyt mä oon vaan hämmentynyt. Miksi te sanotte kahta asiaa? Mä en ymmärrä. Low Key Gay biisi, tää on tullut siis meidän Summerin itekin videoon. Se johtuu siitä, että mä olin siinä alussa. Eikö Ani oo tytön nimi? Me emme ikinä tule saamaan vastausta tuohon kysymykseen, nimittäin Ani ei vastaa mulle puhelimeen. Eli oletettavasti nyt Ani on tytön nimi. Merillä on aina toi sama paita, lel. Olen erittäin pahoillani, jos tämä on häirinnyt sinua, rakas katsoja. Okei, eli siinä oli meitsin 10 parasta. Mä laitan paidan päälle. Pistäkää peukku ylös, jos haluatte lisää tämmösiä videoita. Musta oli kiva tehdä tätä. Ja vaikka tossa oli aika lailla näitä negatiivisia kommentteja, niin noita positiivisia kommentteja tulee paljon enemmän. Ja ne merkkaa mulle ja meille kaikille tosi paljon, että kiitos niistä. Ja mua ei todellakaan haittaa, jos pistätte tonnekin kommenttiboksiin jotain, että Meri, sulla on ihan sika nätit silmät tai sun ärrävika on todella persoonallinen. Joo, me nähdään ensi videossa. Moikka!